Morjesta! Tänään mä haluan jakaa teidän kanssa mun yläasteaikaan liittyviä juttuja. Mä en ole kyllä varma, että pystyykö kukaan nykyajan yläkoululainen enää samaistumaan näihin juttuihin, koska mä aloitin 7-luokan semmosen 7-8 vuotta sitten, joten siitä on aika kauan aikaa. Mutta mä toivon, että edes joku pystyisi samaistumaan näihin kohtiin. Ehkä joku sama ikäinen kuin mä, joka on ollut samaan aikaan yläasteella. Mutta eikö lähdetä tsekkaamaan, nää on vain yläastejuttuja. Jos jossain syystä piti mennä käymään opettajan huoneessa, niin siinä alkoi aina ihan hirveät kummutukset. Ehkä se johtui siitä, että mä oon ollut tosi ujo lapsi yläasteella. Ja jos esim. Meni jonkun kaverin kanssa sinne opettajahuoneen ovelle, niin mä olin yleensä aina silleen, että eikö oikeesti, mitä mä sanon? Mitä mä sanon? Kun en mä tiedä, mitä mä sanon. No, mä koputan, sä puhut. Yläasteella koulun rajat oli hyvin tarkkaan piirretty, eli koulun alueelta ei saanut missään nimessä poistua koulupäivän aikana. Mut sit oli näitä jotain pahiksia, tämmösiä pahispoikia, joiden oli niinku pakko uhmata sitä lakia ja lähteä välkällä salaa kauppaan ostamaan mässyä, sipsiä ja energiajuomaa. Ja sit tultiin reteesti takas kouluun, niin kaikki mässyt mukana. Ja tytöt oli ihan, oh my god! Melkein jätin kiinni, kun käytin sivuotsotaan mäystä, niin opet tuli vastaan ja jätin melkein kiinni, mutta jostin karkuun. Yläaste oli meille just sitä aikaa, kun Facebook alkoi olla cool juttu. Mä rekisteröidyin Facebookiin 8-luokalla ja se oli totta kai semmonen uusi siisti juttu, mitä en ollut koskaan ennen kokenut, niin siitä otettiin sitten kaikki ilo irti. Kaikki piti kirjoittaa Facebookiin. Parasta oli se, että jos oli jonkun kaverin kanssa kahdestaan ollut jossain ja sit siellä oli tullut joku inside-läppä, niin se oli pakko kirjoittaa Facebookin tilapäivitykseen. Ja kukaan muu ei tajua sitä kuin se sun kaveri ja sit se kaveri tulee sinne silleen xd, so funny, huhu, haha. Parasta oli aina ruokalassa, kun joltain putos vaikka vahingossa lasi ja se meni rikki. Yläaste oli sitä aikaa, kun opettajia oli hyvin hauska jekuttaa. Aina kun meidän luokalla oli sijainen, että meidän oikea opettaja oli jossain muualla ja sijainen sitten kävi listasta läpi, että ketä oli paikalla, niin kuin nimen huuto, niin me yleensä aina tehtiin näin. Onko Lauri paikalla? Joo. Joo, eli kaikki näyttää olevan paikalla. Hyvä homma. Tiina puuttuu. Mitä? Missä Tiina? Tiina puuttuu. Tiina. Tiina ei ole paikalla. Täällä on listassa jälle kyllä. Mikäs Tiinan sukunimi on? Tiina. Ja ketään Tiinaahan ei oikeasti ollut meidän luokalla. Mut Tiina aina puuttuu. Jos et ole kokeillut tätä, niin suosittelen. Sitten toinen jekku, mikä me ollaan tehty opettajalle, oli 9-luokalla. Tästä mä itse asiassa vähän mainitsin mun Älä itketä opettaja-videolla. Jossa me sitten päätettiin koko luokan kesken tehdä niin, että me ei mennä ollenkaan tunnille. Ja me kaikki vaan istuttiin ulkona, oli kevät ja ihanan aurinkoinen sää. Ja kun tunti alkoi, niin kaikki oli vaan ulkona. Ja sitten me keksittiin semmoinen jymyjuttu, että me ruvetaan niinku tiputtain menemään sinne yksi kerrallaan, silleen 5 minuutin välein. Ja vaikka munkin oma tunto soimasi ihan hirveästi, että nyt kun me tehdään väärin ja nyt se opettaja tulee olemaan surullinen, mutta olihan se nyt pakko repäästä, kuitenkin viimeinen viikko 9-luokkaa. Ja mä en ollut eläiseni tehnyt mitään pahaa. Me sitten yksi kerrallaan mentiin sinne luokkaan ja sit kun kaikki oli viimein tullut paikalle, niin opettaja ei ollut iloinen. Mä oikeesti muistan sen katseen. Miisa Kympin tyttö, en ollut ikinä tehnyt mitään pahaa, niin se opettaja katsoi mua silleen, sinäkin pruuttukseni, en ois kyllä susta uskonut. Sillä hetkellä mun sydän särkyi, mun koko kouluura romahti. Ja mietin, että miten mä oon antanut itseni tehdä jotain näin pahaa. Opettaja taisi oikeesti alkaa itkemään. Ja pahinta oli, kun se sanoi, että te kaikki saatte jälkiistuntoa. Kaikki saatte jälkiistuntoa. Enää ikinä tehdä tolleen. Oikeesti se oli vitsi. Pojat keksi sen oikein. Se ei me tarkoitettu pahalla. Please, hei. Ope, oikeesti kun me ajateltiin, että se on semmonen hauska juttu, mutta me ei oikeesti tarkoitettu pahalla. Ja opettaja antoi periksi. Mitään ei tapahtunut. Ja selvisimme voittajina. Itse mä annan teille taas tämmösiä pahoja vinkkejä, millä voi pilata oman kouluuransa. Älkää tehkö näitä. Älkää kuunnelko mua.
Tässä oli mun vain yläaste juttu ja toivottavasti joku näistä kohdista oli semmonen, mihin te pystyisitte samaistumaan. Kertokaa se ihmeessä kommentteihin. Ja jos tulee jotain muita semmosia muistoja yläasteelta mieleen, mitä te olette tehnyt tai mitä te paraikaa teette, niin kertokaa se ihmeessä kommentteihin. Mä luen niitä erittäin mielelläni. Mutta pidemmittä puheitta, erittäin hyvää viikonloppua. Kiitos, että katsoitte videoa ja me nähdään ensi viikolla. Moi moi!